eli tekemään ASMR-videoita ja muita ASMR-juttuja. Tää on aika rentoa ja chilliä, koska tässä tehdään rentouttavia juttuja. Ja mitäs muuta mä kertoisin? Mä voin kertoa enemmän sitten, jos sulla tulee mieleen jotain. Mutta oot sä itse kattonut ASMR-videoita?
ootko semmonen heittäytyjä ja luontevasti esiintyjä? Joo. Okei. Sekin on ihan tosi hyvä juttu, koska mä oon sellaista monipuolista.
sen takia tähän, että tää on vähän tämmönen tylsä juttu, niin mä katson, että miten luova sä oot, että mitä kaikkea sä saat tästä tehtyä. Joo. No, se oli ihan ok. Mitäs vielä? Sä voisit vaikka kertoa ihan, että miksi sä haluaisit ASMR-artistiksi ja no joo, ja kaiken siitä, että miksi sä tykkäät ASMRstä ja miksi tää olisi hyvä työ sulle. Musta tuntuu, että tässä on nyt kaikki, mitä mä haluun susta tietää. Onko sulla jotain vielä, mitä sä itse haluaisit sanoa? Joo, sä vaikutat just sellaiselta tyypiltä, että meillä olisi varmasti hauskaa näissä jutuissa ja tulisi varmaan hyviä ideoita ja muita. Joo. Hei, kerropa mulle vielä, että mikä olisi niin kuin kaikista hulluin idea, mikä sulla on, että mistä me voitaisiin tehdä ASMR-video. Joo, kaikki.